Niin ihanaa mulle huomen kouluun. No sitten sä voitkin siivota autotalli. No haloo! Mä voin nukkua pitkään ja tehdä kaikkea kivaa. No kun se on täynnä jotain Niemisen vanhaa roinaa, jota ne ystävällisesti tarjosi meidän käyttöön, mutta suurimman osan niistä romuista joutaa kuljettaa kaatopaikalle. Ne pitää viedä kierrätykseen. No just siksi se onkin sun hommas, kun sä tiedät nämä kierrätysjutskat. Ai eli mun ekologisen vakaumukseni takia mun täytyy tehdä sullikaiset työt. Just, Mia, just. Tää on kato lasten kasvatusta. Eli kiristystä ja kieroilua. Hyvin menee, hyvin menee. Sä oot käytännössä jo melkein suostunut ja eiköhän sitä tiedä, minkälaisia aarteita sä sieltä vielä löydät. Faija. Kiitos, Mia, kiitos. Onneksi mulla on edes yksi asia tässä elämässä hyvin. Sinä. Moi! Moi! Taasko soitit Kalleen? Ei kun sua. Aha. Mä kävin kaupalla ja Ismo kehui, että se oli pistänyt sut duuniin. Ajattelin tulla jeesaamaan. No, mitä sit siinä vielä seisot? Milläkään lihaksilla tämänkin saas tonne romulavalle? No ei sitä ainakaan kaatopaikalle viedä. No mihin sitten? No kierrätykseen. Ei kukaan tämmöstä vanhaa romua halua. No voihan ton nyt korjata. Tällaiset laitteet vie aivan älyttömästi energiaa. Paljon ekologisempi vaihtoehto ostaa uusi. Tajutko sä, miten paljon energiaa kuluu, kun se uusi valmistetaan? Just ton takia luonto tuhoutuu, kun aina pitää heittää kaikki vanha pois ja ottaa uusi tilalle. Niin toihan taitaa päteä aika moneen asiaan. Ai tuleeko nyt taas jotain pullametaforia? Ei, mutta mä vaan kelasin, että ehkä sä oot oikeassa. Ehkä vanhaa kannattaa joskus korjata. Yritähän nyt päättää, mitä mieltä sä oot kierrätyksestä. Onhan täällä ihan rauhallista. No on vähän turhaankin. En mä tiedä, kestääkö täällä kovin pitkään. Saa nähdä, minkälaista on hyrryllä luonnon rauhassa. Meillä on tässä molemmilla alkamassa vähän uusi vaihe elämässä. Niinpä. Ootko sä koskaan miettinyt, että missäkään me ollaan joskus 30 vuoden päästä? Oon mä joskus. Sulla on varmaan lapsi ja sä oot joku taideaineiden opettaja. Miksi just se? Semmonen, joka jeesaa nuoria ilmaiseen itteensä, kun niillä on vaikeeta. Oot sä sit joku kaappiaine? No en todellakaan. Sä varmaan kiertelet maailmaa, näet kaikkea jännää. Sä voisit olla vaikka uutiskuvaaja. Uutiskuvaaja. No vaikka. Jossain kaukana. Ai. Sattuko? Oi. Otetaan kenkä pois, niin mä katon. Tuntuuko tällainen pahalta? Ei se kauhea. Kauhea. Ajattelin, jos olisi murtunut, mä olisin joutunut kantaa sua ties minne. Oisit sä kantanut? No totta kai. Vaikka mä oon tällainen kusipää. Kokeile, pystyt sä astuu sille. En mä halua tehdä susta rampaa koko loppuajaksi. Homma hoidettu. Vihdoin. Mä alan tästä sit varmaan lähtee. Kai me nähdään vielä. No totta kai. Hei, kiitos oikeasti vielä ihan mielettömästi avusta. Ois mennyt varmaan yksin tuohon joku pari päivää. Ei mitään. Hyvä, jos apu kelpas. No kyllä kelpas. Kaikesta huolimatta.
kaikesta huolimatta. Tässä me nyt sit ollaan. Kaiken sähläyksen jälkeen. Ja nyt sä sit lähet inttiin. Kai me nyt se kestetään. No kyllä mä ainakin. Tätä ei sit mokata. No ehkä me ollaan ainakin toivottavasti vähän viisastuttu. No mä ainakin toivon, että mä oon. Ei kukaan ihminen pysty häröilemään toisen suhteen näin paljon kuin minä, oppimatta mitään. Hei, sori, mun on pakko lähteä stadiin nyt. Nyt jo. No lähden mukaan. Ei mun on pakko jäädä ottaa faijaa tänne. Nähdään huomenna.